Moikka kaikki! Mä lähdin nyt polkeen tallille ja mä menen tänään Sepon kanssa maastoon. Seppo! Some nights I stay up, cashing in my bad luck. Some nights I call it a draw. Some nights I wish that my lips could build a castle. Some nights I wish they just fall off. No niin, mä sain laitettua nyt Sepon kuntoon ja nyt me sitten mennään tuohon kentälle ja mä nousen siinä selkään ja sitten me lähdetään sinne maastoille. Nyt me varmaan ravataan pikkupätkän. Me kävellään tätä isoa alamäkeä alas Sepon kanssa ja sitten kohta me laukataan tää sama mäki ylös. Me mennään varmaankin tonne meille. No niin, me tultiin nyt Sepon kanssa siis käymään täällä meillä. Nyt me ollaan menossa jo takaisin tallille. Mä vien sitten Sepon tonne laitumelle.